se ei häiritse niinkään vapaa-ajalla, mutta sitten kun on töissä tai jos on työhaastattelu, niin silloin niihin sitten vähän enemmän kiinnittää huomiota. Varsinkin työn alussa niin on ihan hyvä, jos saa sellaisia, mä sanoisin, täsmällisiä ohjeita, miten joku homma tehdään. Ja jos kerkii siinä kiireisen työpäivän lomassa kirjoittaa jotain muistilappuja, niin sekin edesauttaa sitä, että sit pystyy entistä paremmin tekemään työt. Siinä vertaistukiryhmässä on ollut kiva olla ja mun mielestä hyvä ilmapiiri just, ja sitten on ollut kiva kuulla muidenkin ajatuksia, ja jos jollain on ollut kans työnhaun suhteen sellainen, että on täytynyt hakea tosi paljon, että on löytynyt. On niinku sellainen aktiivinen henkilö, että tykkää esimerkiksi golfia pelata ja käydä vaikka kuntosalilla. Olen käynyt kummisen kanssa kuntosalilla ja sitten on tietty, voin olla muitakin sitten, keitä siellä golfipiireissä on nähnyt, niin ollut kans siellä mukana. Ja sitten mun vanhemmat ja mun isoveljen perhe, niin heidän kanssa tykkää viettää aikaa.